No niin, tässä on kaksi pelaajaa numerolla 15. Ensinnäkin Teemu Huttu tuossa vähän korkeammalla ja täällä sitten Peetu. Tervetuloa sullekin tänne jääriehaan. Joo. Millä pelinumerolla sä yleensä pelaat, kun sä kerroit tossa? Oliko se 15? Joo. Minkä takia? No, se on hyvä. Se on tosi hyvä. Ja tuolla Teemu Hutullakin on sama numero. Tunneks sä tuota Teemu Huttua ollenkaan vai onko tutun näköinen kaveri? Ei oo. Onko sä käynyt katsomassa Teemu Hutun pelejä? On. Okei. Miten Hermeksellä on sun mielestä mennyt tällä kaudella? Hyvästi. Okei, no hyvä. No miten sulla on mennyt? Onko sä aloittanut jo kiekkokoulussa? Joo. Ja sulla on tossa vähän nimmareitakin rinnassa. Muistatko sä kenen nuo on? Muistan. No kene? Sen maalivahingossa. Joo, Dennis ja sitten Rooba taitaa olla kans. Joo. No tuleeko susta isona jääkiekkoilija? Tulee. Minkä pelipaikan pelaaja? Hermeks. Hermeksen, okei. Teemu Hutulla tulee olemaan sen vähän vaikeuksia, kun se vanhenee, jos sä tulet ottaa sen pelipaikan. Meinaatko tehdä niin? Niin. Tai samaan joukkueeseen. Joo. Mitä sä täällä jääriehässä oot oikein tehnyt? No, mä oon... Teikö sä maalin kodlalle? Joo. Onnistuuko tekemään? Joo, 2 kertaa. 2 kertaa? Vau, wow, se on kyllä aikamoinen. Oliko sulla kynä tässä mukana, niin Teemu Huttu saa kirjoittaa sulle nimmarit, eiks vaan? Eikö se ollut tarkoitus? Joo. Laitanko me tekee kynä, niin Teemu Huttu kirjoittaa nimmarit siitä. Mihin kohtaan laitetaan? Ja kiitos haastattelusta Siia ja Peetylle. Ja sitten jatketaan Teemu Hutun kanssa. Miltä tämmöinen tuntuu, kun täällä on näitä nuoria faneja ja pieniä lapsia jäällä tällä kertaa? Onhan tämä mukava tapahtuma silleen koko kaupungillekin, että pääsee tänne jäälle isoon halliin. Et ei varmaan kaikki ihan pääse. Että, meillekin mukava tapahtuma. Näkee, että mistä sitä itsellä on lähtenyt samalla lailla into just tämmöisistä tapahtumista. Että näkee omia idoleja ja tuolleen. Niin Keepingistä ponnistanut, niin onko siellä ollut tällaista tavallaan esikuvaa sulla ikinä? No ei sillä silleen Keepingissä KKP:ssä ollut. Siellä oli B-junioreihin asti oli vaan niinku joukkueet, mutta siellä KKP on auttanut ja innostanut kyllä paljon. Että siellä on päässyt käymään tämmöisiä tapahtumia ollut paljon. Joo. No tuleeko vähän lapsuus mieleen täällä, kun kahtelee noita? Tulee. Kyllä tässä vähän niinku itselläkin herää se lapsuuden into. Kun täällä katselee, että minkälainen into näillä on tähän jääkiekko ja luisteluun. Niin. Sulla on ollut tuossa vastuulla tuo maalintekopiste, missä ollaan vedetty Godalle maalia. Niin onko sä nähnyt siellä sellaisia maalintekoriemun kiljahduksia? Kyllä siellä melkoisia tuuletuksia tulee. Ehkä hienompia tuuletuksia kuin meillä tuolla pelleissä. Kuinka tärkeä tämmöinen on? Nyt ainakin hyvään paikkaan tuli. Teillä on vapaa viikonloppu ja playerit tulossa. Niin tämä vähän varmasti antaa semmoista lisää pontta ja vähän vapauttaa mieltä. Kyllä se vähän itselläkin tuntuu, silleen näkee mikä se riemu on, että pitää vaan muistaa, että nauttia sitä pelaamisesta ja saa tehdä sitä mistä tykkää. Missä vaiheessa itse oot jääkiekon itselle ammatiksesi ottanut? No en tiedä, 3-vuotiaana aloitin luistelukoulussa jossain ja sitten 6-vuotiaana ensimmäistä kertaa joukkueeseen ja siellä se sitten jossain 18 vaiheessa tuli, että tästä voisi tulla jotakin muutakin harrastus. Ja nyt on sen verran hieno tilanne, että Peetukin haluaa pelata samaa pelinumeroa kuin Teemu Huttu. Joo, se on mukava. Hyvä pelinumerohan se on, kyllä, ei siitä. No ei muuta kuin tsemppiä jääriehaa ja tuohon seuraavaan otteluun, mikä pelataan täällä jäähallissa keskiviikkona Keupahuutilta vastaan. Se on viimeinen peli ennen playoffia. Kyllä, se on tärkeä peli meille, tärkeät pisteet, että sitä kohti. Ja varmaan jos nämä kaikki tulee kannustamaan, niin hyvin menee. Joo, menee varmasti. Kiitos haastattelusta. Hyvä, kiitos.